Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla me ollaan jälleen kerran Hollolassa. Tänne on saatu heksagoni kattoa ja lisää palikoita. Tehdään tänään lattia valmiiksi. Mä oon täällä meidän Hollola tekijän kanssa tänään ja katsotaan minkälaista pätkää saadaan kuvattua. Ainakin nyt jotain tuohon lattiaan liittyen ja värkkäilyyn. Ja ne, ketkä on aikaisemman videon katsonut, muistaa, että mä olin tilannut väärää tavaraa tai liian vähän näitä toisia värisiä laattoja ja nyt niitä on saatu lisää. Saadaan toi toinen autopaikka viimeisteltyä ja valmiiksi. Ja tässä on sillä välin kun on ollut poissa, niin täällä on Joona ja Paulus saanut laitettua jo kattoon lisää valoa ja miellyttävämpi työskennellä. Lattiaraja on tuolta viimeistelty ja tehty pieni nostomaalauksen suhteen. Ja tuolta ikkunalta on lähtenyt se semmonen verho, mikä siellä oli. Viimeksi meillä oli vähän puutteelliset työkalut näiden pakettiaukaisuun, niin tällä kertaa meillä on nahkamies. Siitä se taas lähti sitten homman jatkaminen. Täällä on tosissaan jo ensimmäiset hommat tullut jo tehtyä, niin on lattia märkänä. Viimeksi päästiin kuivissa olosuhteissa olemaan, kun oli vasta maalattu, niin ei saanut kastella. Katsotaan miten märäksi sitä joutuu tänään. Nyt olisi taas mustaa seuraavaksi. Moro. Ei, kyllä mä katoin, että oli kiinni. Kuvatitko sä jotain könttää? On, mulla on koko ajan ollut päällä. Tuolla. Joo, nythän me tarvitaan jo mustaa. Niin jo. Mut se on varmaan äijää, olisi sama tulla tuolta kahteen riviin. Niin, jos mä tuun sieltä. Oliko meidän nahkamies missä? Mutta nää kohtuu nopea kyllä lätkästä. Tää on nyt Paljon. ensimmäinen hidas tämä päätysreuna. Niin, joo, siinä saa vähän kikkaa. Joku voi äkkiä ajatella, että oikeesti tähän sitä tehdään urakalla, kun tälleen. Joo. Mutta ei, mulla on vaan niin vähän muistia puhelimessa. No joo, ajatella. Pytsytään, kun täällä on tätä vettä välissä. Älä. Roikkuu jonkun verran silmille. No joo. Täytyy tuolta lunttaa. Tähän voi laittaa vielä yhden ja sitten täytyy ollakin jo harmaata. Te Jaro nyt taas joutui nahkamiehen ottaa esille. Ei siinä ei ollut tarvinnut laittaa. Meillä ei katos J-kirja. Totta. Manu tehnyt vissiin vähän liiankin napakan tosta reunasta. Jaa. Meidän ettei meinaa mennä. Aika ahas on. Mä pakko siis sillai sanoa, kun siinähän näkyy, että nää on helposti asennettavissa, niin kyllä se meikäkin osaa asentaa, niin pakkohan nää on. Joo, ei näin hirveän vaikeet sitten. Onko se semmonen, että se on semmoinen tasainen aaltokuvio koko matkalla, kun vähän kupruaa sieltä? Se tuntuu, että se jo nostaa sitä reunaa ylös. Ei menisi pohja. Ei tää nopeuskisa ollut, mutta samaan aikaan ollaan nurkassa. Sitten se jännittävin hetki. Saadaanko viimeinen pala vielä? No joo. Jaa, se pikkusen jäi siihen. Tää on vähän tämmöistä, tuu vähän se. Vähän se huijaamaan. Siinähän se rupees olemaan. Oh. Tonne täytyy saada palaset ja tohon palaset ja tonne ja